Olen Antti Lukkari ja opiskelen Oulun yliopistossa sähkötekniikkaa. Päädyin hakemaan tähän nykyiseen koulutukseen sillä tavalla, että mä tykkäsin sitä matikasta ja fysiikasta ja sitten sain kuulla, että täällä pystyy niitä opiskelemaan ja valmistumaan insinööriksi. Mun koulutus antaa pätevyyden semmoisiin työtehtäviin, missä suunnitellaan esimerkiksi elektronisia laitteita, kuten matkapuhelimia ja tai toinen suuntausvaihtoehto on myös vaikka tietoliikenneverkot. Mun opintoihin kuuluu työharjoittelua sillä tavalla, että kandivaiheessa on vapaaehtoinen harjoittelu, jonka olen suorittanut heti ensimmäisenä kesänä kesätöissä, ja maisterivaiheessa on toinen pakollinen työharjoittelu. Opiskelussa on ollut parasta se, että on saanut paljon uusia ystäviä, ja opiskelussa on motivoinut mua eniten se, että on ollut paljon mielenkiintoisia kursseja, joissa on oppinut paljon uusia asioita. Opinnot antaa mun mielestä tosi hyvät eväät työelämää varten, koska koulussa tehdään paljon ryhmätöitä, ja ryhmätyötaitoja tarvii kyllä työelämässä ihan varmasti tulevaisuudessa. Unelmieni työpaikka olisi sellainen työpaikka, missä pääsisi oikeasti käyttämään niitä taitoja, mitä on koulussa opiskellut ja oppinut. Ja sitten toisaalta, että myös viihtyy siinä työpaikassa. Oulun yliopistolla on oikein hyvä meininki opiskella. Täällä on tosi paljon hyviä tyyppejä ympäri yliopistoa aina, ja pystyy niiden kanssa hengailemaan vapaa-ajalla ja opiskelemaan yhdessä. Nuori, joka pohtii vielä omaa ammatinvalintaansa, niin mulla olisi hänelle semmoinen vinkki, että kannattaa miettiä sitä omaa alaa sen perusteella, että mistä aineista tykkää lukiossa tai muuten koulussa. Ja sitten niiden pohjalta alkaa katsoa vaihtoehtoja, että minne voisi hakea opiskelemaan.